Tällä videolla käymme läpi keskeisiä asioita synnytyksen jälkeisestä palautumisesta ja siihen liittyvistä huolestuttavista oireista. Jos sinulla herää kysyttävää, kysy asiaa rohkeasti omalta hoitajaltasi. Synnytyksestä palautuminen on yksilöllistä. Alkuvaiheessa esiintyy jälkisupistuksia ja jälkivuotoa. Jälkisupistukset ovat normaaleja ja helpottavat muutamassa vuorokaudessa. Kivun lievityksenä voit käyttää lämpöä ja tarvittaessa otettavia kipulääkkeitä. Jälkivuodon kokonaiskesto on tyypillisesti 4–6 viikkoa ja vuodon määrä vaihtelee yksilöllisesti päivittäin. Vuoto on ensimmäisen 3–4 päivän ajan verisempää, jonka jälkeen noin viikon ajan rusehtavaa ja lopuksi valkovuodon kaltaista 3–4 viikon ajan. Huolehdi hyvästä hygieniasta ja vaihda side usein. Jälkivuodon aikana ei suositella tampoonien tai kuukautiskuppien käyttöä, uimista tai yhdyntöjä. Haavat. Keisarileikkaushaavaa tai välilihan leikkaus- tai repeämähaavaa voit hoitaa suihkuttelemalla ja antamalla ilmakylpyjä. Repeämän tai välilihan leikkaushaavan ompeleet sulavat itsestään 2–6 viikossa. Keisarileikkaushaavan haavalapun ja ompeleiden poisto tehdään ohjeen mukaan kotona tai neuvolassa. Joissain tilanteissa haavalla voi olla myös sulavat ompeleet. Saat lisätietoa omalta hoitajaltasi ja leikkauskertomuksesta. Käytä kipulääkkeitä tarpeen mukaan. Keisarileikkauksesta toipuminen. Varhainen liikkeelle lähteminen ja hyvä kivunhoito tukevat keisarileikkauksesta toipumista. Toipumisaika kestää yleensä noin kuukauden. Haava-alueella saattaa olla verenpurkaumia tai tunnottomuutta, jotka häviävät vähitellen. Keisarileikkauksen jälkeen suositellaan välttämään raskaampia kotitöitä ja raskasta liikuntaa 4–8 viikon ajan. Vauvan painon verran on sallittua nostella asioita. Rintatulehdus. Rintatulehdus voi ilmetä missä tahansa vaiheessa imetystä. Tavallisia oireita ovat kipu rinnassa, punotus, pahkura, kuume ja yleinen sairauden tunne. Hoidoksi suositellaan normaalia imetystä tai lypsyä, kipulääkettä, lepoa sekä kylmäpakkausta kankaan sisällä. Jos oireet eivät hellitä vuorokaudessa, ota yhteys omaan terveysasemaan. Vatsan toiminta ja peräpukamat. Synnytyksen jälkeen vatsan toiminta voi hidastua, jolloin runsaskuituinen ruokavalio, riittävä juominen ja kävely auttavat. Tarvittaessa voit käyttää ulostuslääkkeitä. Peräpukamat ovat yleisiä synnytyksen jälkeen ja paranevat yleensä itsestään. Peräpukamiin voi käyttää apteekista saatavia peräpukamavoiteita tai suppoja. Kuukautiset, yhdynnät ja ehkäisy. Kuukautiset alkavat yksilöllisesti. Ovulaatio voi tapahtua jo kuukauden kuluttua synnytyksestä. Huomioi ehkäisy. Yhdynnät voi aloittaa, kun molemmat ovat valmiita ja halukkaita. Imetyksen aikana limakalvot voivat olla kuivat estrogeenivajeen vuoksi. Liukuvoide voi helpottaa. Lantion pohja. Lantion pohjan lihasten kevyet tunnistamisharjoitukset voi aloittaa heti synnytyksen jälkeen. Lihassupistusta voi olla vaikea aluksi tunnistaa, jos välilihan alueella on kipua ja turvotusta. Lisää ohjeita löytyy Terveyskylän kuntoutumistalosta. Jälkitarkastus. Jälkitarkastus tehdään neuvolassa 5–12 viikon kuluttua synnytyksestä. Jälkitarkastuksessa voit keskustella voinnista, ehkäisystä ja mahdollisista huolista synnytyksestä palautumisen suhteen. Mieliala. Synnytyksen jälkeinen herkistyminen eli baby blues on normaali ilmiö ja menee yleensä itsekseen ohi. Tämä voi näkyä itkuherkkyytenä, alakuloisuutena, ärtyneisyytenä ja mielialan vaihteluina. Jos oireet pitkittyvät tai oma mieliala ja jaksaminen mietityttävät, on hyvin tärkeää ottaa asia puheeksi neuvolassa. Parisuhde.
Vauvanhoito ja uudet roolit voivat vaikuttaa parisuhteeseen. Pyrkikää löytämään aikaa myös parisuhteen ylläpitämiseen. Avoin kommunikaatio ja toisen tukeminen arjessa auttavat. Synnyttäneen huolestuttavat oireet. Synnyttäjien päivystyksen yhteystiedot löytyvät muun muassa hoitoyhteenvedosta. Syitä ottaa yhteyttä synnyttäjien päivystykseen ovat jälkivuodon runsastuminen, toistuvat isot hyytymät, alavatsakipu, pahanhajuinen jälkivuoto, kuume, haavan punoitus, kuumotus, turvotus, eritys, kuume, verenpaineiden nousu, voimakas päänsärky, näköhäiriöt, ylävatsakipu, turvotusten merkittävä lisääntyminen. Vain pystyasennossa tuntuva ja tai paheneva päänsärky. Muuta äkillistä huolta toipumisesta synnytyksestä. Ota yhteyttä omalle terveysasemalle, jos sinulla on rintatulehdusoireita, virtsatieinfektiooireita tai toispuoleinen alaraajasärky tai turvotus. Hätätilanteessa soita 112. Synnytyksestä toipuminen on yksilöllistä ja vie aikaa. Synnytyssairaalan ja neuvolan henkilökunta on tukenasi. Pyydä rohkeasti apua. Muista myös vauvamatkalla digipolku.